Joopa joo. Se olisi 8. päivä heinäkuuta ja lauantaipäivä. Näkyy siellä vieläkin olevan tuo kaivinkone touhuamassa. Ne ei ole vielä päässyt. Tullaan kuorma-autokin näköjään tuolta tietä myöten. Ne on rakentanut pitkän tien, mutta ne kaivaa tuossa näköjään välilläkin jotakin maita noiden kuorma-autojen kyytiin. Vievät myyntiin sitten. Ne tullaan tuohon noin tuohon puskan taakse tuohon pellolle. Ne siitä ruppeavat kaivamaan maata nyt sitten tuosta meidän naapurista. Mutta eipähän siinä, siinäpähän kaivelevat. Riisi on kasvana tässä muutamassa päivässä aika paljon, kun se sai vettä. Se on ihan hyvän näköistä, ei mitään hätää. Ootellaan vaan, että milloinka ruvetaan niitä lannoitteita laittamaan. Se ruppeisi olemaan pikkuhiljaa sitä aikaa, mutta otetaan samalla tuo, mikä on meidän vuokralainen tuolla, niin että sekki kerkiää muukkaa. Saahan samoilla lämpösillä sitten lannoitteet ruikittua tuonne peltoon. Se on auennut pannaanillakin tuo viimeinen lehti ihan kunnolla. Annetaan sille vähän vettä. Ei oo satana nyt taas viime päivinä. On tämä säilynyt tämä minun kastelulaitos täällä puussa. Ei oo sitä kukkaan vienyt. Tällä on hyvä kastella. Saisi vähän olla pitempi varsi, mutta silloin ei ollut tuota pampua pitempää kotona kuin tämän tein. Joku männöö kyllä het satasta tuolla mopolla. Mä en kyllä kovaa. Näköjään tulella raivoavat noita pusikoita kanssa. Kaivinkone on tuolla jossakin savun takana. Kyllä tulloo savuu. Tuolla suunnalla asutaan myös. Siellä näkyy se keskeneräinen riisinjalostamo tuolla. Kaukaisuudessa ja meidän talon kattokin näkyy siellä, sininen katto, se riisijalostamon kohdalla, jos oikein tarkasti kahto. Ja tuo vasemmanpuoleinen tuolla, se on toimiva riisijalostamo. Ja siinä ihan etualalla, jos joku katsoo vähän isommasta näytöstä, niin saattaa nähdäkin, niin siinä on hiekkakaivoksen rivitaloja. Sitten näkyy siinä meiltä katsottuna siinä alemmalla tiellä, niin siinä näkyy vihreä ja punainen katto vielä tuolla. Me lähdetään käymään vaimon virmalla. Minulla on sinne asioita ja vois samalla juua siinä vaikka soodat. Joo, tätä operationia nyt vähän, sen täytyy siistiä vähän näitä palamuja. Nuo kaikkein kuivimmat oksat ihan. Onkohan täältä elukat syönyt vai mikä näitä on katkona? Myrsky. Ei viittis noita nyt, kun siinä on hedelmätä, niin noita vihreitä oksia ottaa pois. No olkoon ne siinä vielä. Vai katkaiseisko tuolta vaan? Mä katkaisen tuolta ainakin tuon mikä roikkuu.
Eihän tämä mene sinne, ei millään. Mennään eellä karkuun. No ei. Lähtihän se sieltä. Ei näitä ole syöty, näitä oksia. Ei, tämä ei ole elukoiden tekosia. Jos siellä olisi niitä palamutoukkia, niin siinä olisi semmosia syötyjä paikkoja. En tiedä, mikä niitä sitten on tuolla lailla katkassut noita oksia. Kolme oksaa on ainakin poikki. Täytyy näitä kuskata tästä sitten pois. Nämä on hyviä nuotion syttyjä. Ne on kuin ruutia. Siinä on tuommoisia marjoja tuossa koristepalamussa, mutta nämä ei ole syötäviä nämä. Näitä ei pysty syömään. Se on vaan ihan koristepalamu. Vaikka ei se nyt kovin koristeen näköinen ole, kun se on täynnä se kaiken näköistä. Täällä kasvaa näköjään köynöksiäkin. Köynöksiäkin, niitäkin on ripsittävä pois tuolta. Muuten ne pikkuhiljaa peittää koko palaa. Ei kyllä ihan noin paljon nuotion syttyjä tarvi, että täytyy kuskata niitä tuonne johonkin takapihalle. Sinnehän ne mahtuu. Täytyypäs hakea joku työkalu, että saa noita köynöksiä vähän poikki tuosta. Peni! Niin, Penin kanssa pitää kahvitauko pietää. Penin kanssa kahvitauko on niin kuuma. Tuon näköistä siitä nyt sitten tuli. Täytyy vielä kärrätä nuo oksat tuosta niin johonkin. Niitä tuli melkomoinen kasa. Melkomoinen kasa mokomia, kun ei tässä niitä mahu polttamaankaan. On se nyt vähän siistimmän näköinen. Vähän siistimmän näköinen mokoma. Tuolla takana on vielä vähän tuota viidakkoa, sitä täytyy kyllä leikata. Tuota pitkää heinää. Mutta ensin juuvaan kahvit. Testataankin uutta kylmäsavulohta. Joopa joo, en kerännyt tuossa kuvoomaan. Mutta, oli niin maan perusteellisen hyvä, että nyt täytyy tästä viimeisestä leivästä ottaa kuvaa. On muuten sitten mahdottoman hyvä. Nuo mustat pisteet, mitä on tuossa, niin ne on täältä leivän pohjasta, kun näitä on ollut näitä ruisleipiä tässä. Tuommoinen nippu päällekkäin. On hyvä. Vaikka itse kehunkin, niin täytyy sanoa, että ihan täydellistä.
Mahdottoman hyvä. Palataanpas kohta asiaan, minä juon nämä kahvit, niin kyllä se tästä. Joku sanoo, että merilohesta ei tule hyvää, pitäisi olla kirjolohta, mutta kyllä täytyy sanoa, että on mahdottoman hyvää. Jos vielä parempaa tulee kirjolohesta, niin sitten täytyy kyllä olla tosi hyvää. Palataan tosiaan kohta, minä tässä nyt syön. Ruokasuussa ei kuulemma saa puhua, niin... Joo, kylläpä se vaan on hyvä. Minulle kilahti tuohon Lazadan sovellukseen, että minulle on tullut paketti. Your parcel has been delivered. Ja sieltä minun kylmäsavun valmentaja laittaa viestiä. Se oli hyvin utelias, että mitenkä tuo onnistui tuo kylmäsavu, mutta täytyy sanoa, että erittäin hyvä, ellei täydellinen, niin kuin siinä yhdessä laulussa lauletaan. Lähdetään hakemaan se parseli ja käydään siellä kaupoilla. Kaupoilla sieltä on nimittäin, saattaa olla, että kohta sattaa vettä, en tiedä tuloko tänne asti. Ukkosen jytinä kuuluu tuolta ajuttajan suunnasta. Lähettävä pikaaseen. Ei viiti mitsua käynnistää noin pienen reissun takia. Mennään mopolla. Joo, jatketaanpas matkaa. Kyllä täällä vielä tää pössäkkä käy, vaikka ne on yrittänyt tätä kaastella, mutta... Aamulla tää oli ihan hyvää vielä, mutta ei oo ennä. Silmät täynnä pölyä, kun tästä ajelo. Ei samperi. Ois pitänyt mennä toista kautta. Mahoton pössäkkä. Minulla on vielä nuo silmät semmoset, että ne tulehtuu helposti. Ei oo oikein kunnon lääkitystä siihen löytynä. En tiedä mikä niitä tulehuttaa. On täällä paikallinen lakaisukone on työssänsä. Kyllä sieltä hennoa osua tuo sajeen meidän kohdalle. Tällä kertaa. Saapa nähdä. Ainakin tulloo ihan niin hyvin suoraan tänne koheeksi, että vois kuvitella, että näin siinä käy. Minulla tulloo nuo paketit kaikki tuohon vaimon entiselle firmalle. Täytyy käydä sieltä kysymässä, onko se jo tullut. Latsadää maale ome. Luu mai. Mai luu. Mii mai? Mii. Chai löi. Ja lai pat lom sijaa mai. Tän mei tyy. Tong pian. Ja mai piit leo. Olhan siellä minun parseli oottamassa. Ne tullaan sen takia tuohon vaimon firmalle tai entiselle vaimon firmalle, kun siinä on aina joku vastaanottamassa. Jos meillä ei ole ketään kotona, niin
Ei ne jätä, ne ei jätä sitä pakettia mihinkään. Sitten ne yrittää kaksi kertaa tuua ja jos ei siinä sitten tuota niin on kotona, niin se lähtee takaisin se paketti. Siinä jäät sitten ilman tavaroita. Katsotaanpas kotona mitä siellä on ollut siellä paketissa. Ja sitten olisi kuskattava ne risuut tai mitä oksia ne nyt on, niin sitä etupihalta sinne takapihalle kipattava. Saa nähdä miten niitä saa mahtumaan kottikärryyn, varmaan vähän katkottava niitä. Se joskus on vaikka tuolla puhelimeen kilahtaa, että paketti on toimitettu, niin se ei olekaan vielä tullut ennen kuin tullaan tunnin parin päästä. Joillakin noilla läheteillä niillä on semmonen systeemi, ne paukuttelee isolla jännitä kerralla toimitetuksi jo niitä paketteja ennen kuin ne on edes toimittanut niitä. Jos ne tietää, että on semmosia paikkoja, mitkä löytyy. Niin se on sitten ilkeä aina. Aina kun ei tiedä, onko se tullut vai eikö se ole tullut. Siinähän sitä olisi sitä työmaata minulle. Työmaata minulle nyt. Tuokin näyttää tuo palamu ihan erinäköiseltä tuo koristepalamu nyt, kun siitä näkyy tuo runko. Vähän roikkuu vielä näköjään noita köynöksiä täällä. No kyllä ne sieltä kuivaa. Katkottava noita oksia vähän. Ei lähde niin nopeasti kasvamaan. Tämä on vähän niin kuin meidän paju tämä, että se kasvaa joka paikkaan tuommoinen puu, en tiedä mikä se on. Peni on mennyt sinne. Siellä on hyvä paikka, kun pai on sen sulle kaivannut siihen valmiiksi. Ja Piku on tuolla toisella painpaikalla. Piku on siellä, niinkö. Näkyy ainakin jotakin ruskeata täältä. Piku! Siellä se Piku on, niin. Onko tullut kuuma, onko? Pikulle on tullut kuuma ja kärpäsetkin kiusaa, niin. Kärpäsetkin kiusaa Pikua, niin on se kurjaa. Mutta pai on itse sitten tuolla traktorin kärry alla vaan. Se on vaan kaivannut noita reikiä, niin muut on vallottanut. Katsotaanpas mitä sieltä minun paketista löytyy. Semmonen paketti sieltä tullut. Muoviin pakattu näköjään. Tämä tarvii vähän saksia, että tän saa auki. On pantu teipillä näköjään niin tiukkaa. On joka suuntaan teippiä. Jump starteri. Tässä on ollut muutamina aikoina niin paljon tuommosia, että on akku tyhjentynyt joltakin. Minä olen yksi niistä ja tuota niin parille kaverille on käynyt antamassa virtoa ja tuota niin. Ajattelin, että tuommoinen voisi olla kätevä. En tiedä sitten, nämä on näitä halpoversioita taas. Niin kuin on minun eilisetkin vehkeet, että tuota, mitenkä tämmöinen sitten toimii, mutta luulis oleva jotain käyttöä. Tällä pystyy periaatteessa sitten lattailemaan tuota
Aa. Eipä olla tule siellä taas liike. Niin mä kävin jo hakemassa. Joo, okei. No, moi. Joku on kerennyt jo vaimolle sanomaan, että sinne on tullut paketti. Tässä on sentään käyttöohjeet, mutta en käy näitä vielä lukemaan. Lukemaan sen kummemmin. Katsotaas mitä tuolta löytyy tuolta systeemistä. Sieltä löytyy tämmönen laitos. Tässä tämä on kyllä hauska. Tässä on kompassikin. Mitähän sillä on siinä meinattu? Input, on, off, USB, 5V, on, näyttää täyttä batteria. Tätä täytyy joskus kokeilla. Tähän tuosta nappista tapahtuu. No niin. Täällä on niin poliisiauton valot. Mitenkä nää saa sammumaan sitten? Ei näitä saa sammumaan millään lailla. Tuosta se sammuu. Eikö tässä nyt tavallista valoa ole? Kyllä siinä pitäisi olla tavallinenkin valo ainakin tuon kuvan mukaan. Minä vaan osaa sitä laittaa päälle. Joo, niin se vaihtaa noita erilaisia sykkeitä sitten. Aina kun painaa uudestaan. Tuosta sammuu. Mitäs tuo on? Joo. Semmonen vekootin. Tämähän on, kato, kun tuota niin laittaa vitsun kojelaavalle, niin syntyy tietä kyllä sitten. Sitten täällä on nämä akkusysteemit. Mihinkäs tämä tulloo sitten kiinni? Inputti. Se on varmaan tuon luukun alla, mitä kokeilin just äsken rassata. En saa aina sitä auki. Pitääkö se auki se? Mutta pitääkö se Joo, ne käy sinne. Kyllä, mä luulen, että miksei tällä saisi jonkun auton käyntiin. Täällä on sitten vielä tupakan sytytin johtoja. Tämmönen seinälaturi. Niin, ja sitten on vielä USB-johto puhelimelle. Voi olla tätä puhelinta. Mihinkäs tämä nyt sitten laitetaan? Input. Pannaan se nyt varulta lattaukseen, vaikka se näyttikin täysiä toloppia tuo, niin
Siihen se varmaan tökätään tuo tuohon. Katsotaanpas mitä se sanoo, kun annetaan sille sähköä. Joo, kyllä se rupes vilikuttamaan tuota viimeistä lediä tuolla, niin tuota... Kyllä se ainakin vähän ottaa virtaa. Nyt tuli yksi uusi ladattava vehe taas. Mitähän se naappu rupes rälläköimään tuolla kesken kuvoamisen. Model checker ja dateita on joku tarkistusleima. Eipä kai tässä tätä suuremmin tätä ohjekirjaa tarvita. LED light on tuossa keskellä ja kaution lights on nuo muut, mutta mistä tuon keskimmäisen saa sitten tuota niin päälle? On kyllä niin pienellä painettua ränttiä, että kompas. Se minua kiinnostaa, että mistä saa tuon laskulampun tuosta keskeltä päälle, kun se vaan polttaa noita muita valoja. Sitten täällä on tuota niin nuo tarttiohjeet, mutta tuota ei tässä puhuta mitään, että mistä saisi tuota tavallisen taskulampun päälle. Lattausohjeita on ja varoituksia ja takkuuta ja vaikka mitään, mutta ei tässä sanota, osoittaa vaan, että tuossa on lamppu. On off pitch ja starttiportti ja inputti ja ykkönen on LED light, mutta sitä myö ei saatu syttymään ollenkaan. Ei tässä ole, kun tää on jo ohvinappula ja jos ei sytykään nyt, kun se on lattauksessa. Kokeillaanpas vielä kerran, otetaan tuo lattaus pois ja kokeillaan vielä tuota niin. Ei voi käyttää hätävalona. Ei se syty tuo valo, jos ei ole tuo on päällä. No niin. Se olikin niin helppo. Sitä pitää vaan pitää tuota yhtä nappia pohjassa, niin se syttyy tuo. Syttyy tuo taskulamppu, mutta jos sitä vaan naputtellaan, niin sit sieltä tullaan nuo poliisiauton valot. Niillähän aurataan vielä tietä ruuhkassa, kun tuota niin joudutaan ruuhka. No ei tosissaan. Pannaan tuo käyttöohje varulta tuonne, jos siinä tullaan jotakin. Tämä voi kulkea autossa ja vaikka mopossa ja vaikka missä. Tämä on niin pieni laitos, että tämä on hyvä. Mutta saa nähdä sitten, että mitenkä se todellisuudessa tarttaa. Mutta tuo on hyvä, tällä voi laittaa vaikka sitten, kun se on tuota niin akku täynnä, niin sen voi sitä voi vaikka ladata puhelimia ja sitten noita kameratarvikkeita, mikrofonia ja muuta, niin voi laittaa. Nyt se jäi tuo sitten tuolta laatikosta pois. Voi laittaa vaikka tuolla mopo-reissu aikana. Tää ei vie paljon tilloa. Saa kavereillekin nyt antaa virtaa, jos auto jättää riisipellolle. Näillä on näillä viljelijöillä paljon noita vanhoja autoja, niin niillä on kaiken näköisiä ongelmiakin aina niiden kanssa. Sitten kun säästävät, ei minä saa näitä enää mahtumaan tänne. Se on vähän niin kuin matkalaukku, että kun kotona se
Kotona sen pakkaat ja sitten kun sä kerran aukaset, niin sit, ne ei kaikki enää mahu sinne takaisin. Noin ne mahtuu. Annetaan tuon tuota, niin nyt tämä tarttuu vehkeen olla tässä. Saa nähdä milloin päästään kokeilemaan. Tuo oli kyllä hauska yksityiskohta tuo kompassi ja nuo hälytysvalot. En huomana kyllä semmosia ominaisuuksia kuin tämän tilasi. Minkälaista suunnasta tuuloa, kun meinaa lähtee joka suunta. Kyllä ne siitä enimmät. Joopa joo. Siellä se jossain hämöttää puskien takana. Meidänkin mökki. Ei tullu ukkoset tänne suuntaan. Ei tullu ukkoset tänne suuntaan lähellekään. Tuonne ne kiertää taas tuonne itäpuolelle meitä. Tosi aika paljon heikentyneenä. Tuolla suunnassa suurin piirtein on ajuttaja, niin siellä satoo vielä oikein runsaasti, mutta ja ukkosteli, kaveri sieltä soitteli, mutta ei tullut meille, vaikka ihan koheksi oli tulossa, tuonne ne painuu itäsuuntaan ja ei ole enää kuin pieniä satteita siellä. Ei ole kuulunut enää ukkosen jyrinääkään. Tuommoisia korkealle nousevia pilviä on kyllä tuolla, mutta kyllä se on niin sanotusti sammahtanut se ukkonen jo. Joopa joo, mutta myö lähdetään tästä pikkuhiljaa kotiin päin. Ja tähän tullaan vielä perään sitten Artun lähetys. Oho, nyt ottaa jalka maahan. Ei ole mitään tietoa, missä Arttu vaeltaa tällä hetkellä, mutta kertokoon Arttu itse, että missä vaeltaa. Eilisellä videolla Artulla oli puhetta, että se lähtee Pattajalta johonkin eteenpäin. Ei ole tietoa meillä, mihinkä päin Arttu on lähtenä. Se on lähettänyt minulle jo uuden videon tuonne, mutta en ole vielä sitä kerennä kahtomaan, niin en tiedä itsekään. Mutta, tämän pitemmittä pulinoitta tälle päivään, niin minun puolesta se on moro. Ja mennään sinne suuntaan, missä Arttu nyt tahtoo ollakaan. Ja kuunnellaan, mitä Arttu kertoo. Se on moro. No niin, Frangin kanavaa seuraajat. Arttu on nyt täällä Puriramin provinssissa, semmoisessa kuin Phanom Rung temppeli Rauniolla. Ja tämä on kyllä tosi hieno paikka, että mä näytän tämän temppelin. On kyllä heti viimeisen päälle komia temppeliä. Tämä on tehty sinun 1100-1300-luvulla tänne sammuneen tulivuoren päälle 400 metrin korkeuteen merenpinnasta. Jos täällä päin liikkuu, niin tämä on kyllä tosiaan semmoinen vierailuarvoinen paikka. Tässä sanotaanpa nyt taas perinteisesti, että se on moro.